No. Niin Tomas just kuvasi viime videossa, kun mä tiputin sen snipun, mä rynnäköin sit päin. Niin mä ihan voltilla lensin tossa niinku juostessa, niinku pannutin tossa voltilla. Niinku silleen ihan, että mä kierrin ympäri vittu, mä kaadoin sillä. Kai se saatiin videoon. Joo, nyt jäi vähän jälkiin, mut... Kunnon taistelu mennä. Niin. Mihin me mennään? Kylä. Ai niin joo, kun tää on nyt tää kyläpeli. Tää on nyt tää soramonssisota. Niin. Oikein. Pelkää! Minulla on hirveä. Mies tulee! Niitä on keskellä kuulemma aika paljon. Siellä on bunkkeri vase. Tomas. Tomas MVS. Se on tuolla. Pelikää! Pelikää! Ei ottanut edes valmista vittu. Puskee tuolta! Puskee tuolta! Se on siellä pellillä! Yksi pois, mä sain sen pois! Joo vittu osuma. Mä en kyllä tiedä oliko se... Joo no mä otan, mä en oo varma, mä otan osuma. Otetaan nyt. No niin, no ei sit mitään, sit lähdetään vaan. Joo, se on tyhjä. Hei, hei, hei.
Friendly fire! Pitää sanotaan olla. No mut toi oli vissiin viika. Joo. Salonen mihin matka? Pitäisikö mennä kerrankin taas tänään? Ja niinku mitä kautta? No tosta eteenpäin ja sitten siellä on noita pressuja tuolla. Niin. Niin siihen puskee sitten. Voidaan me kokeilla kerran. Sieltä ainakin Tomas juoksee 100% tonne, kun se ei suostu pelaa tuolla. Ja sitten riippuu kuinka monta ihmistä sitä seuraa. Veli käy! Tomas tulee sit vauhille sieltä, mä haluun tiputtaa sen. Vittu, lipatti, hit! Vittu loppu lipas kesken. Saatana. Se on tarpeeksi sulla. Tuolla on puupurkka tuolla oikealla. Joo. Siis minne sinne? Mene. Tai tipputko kun mä ammuin sinne? Otetaan puukko. Joo. Siellä se on. Puukasa takana. Lipas. Kato, Late ja Vehto on mennyt tonne. No. Me voidaan puskea toi pulttis kerralla. Me voidaan puskea se. Joo. Lähetäänkö? Joo, se ampuu sieltä. Jos me vaan painetaan tulta päälle ja pusketaan sen, niin me saadaan se. Mä koitan polvenkaan juosta mikä pystyy. Ai niin joo, sulla on. Anna sä enemmän tukea. Ammu sinne. Joo. Mä pusken. N-Y-T nyt. Vittuun se meni! Mihin vittuun se meni? Joo, ei se oo täällä enää! No se on varmaan se! Tästä. Sieltä tulee! No onhan ne tuolla taloilla jo. Pari roikkoo sinne.
Niin vasta se piikkaa vasemmalta sieltä. Piikaa tuosta taloa vitu millikulmassa. Juu, äsken piikkas vasemmalta. Ei vittu, se on kos. Mä katsoin vittu, se kävelee noiden vittu pressuja sakkaa tuolla. Pääsköhän tuohon keskirakennuksella, jos mä pusken ton noiden paskamäkiin vaan. Yks pois mökistä! Mä tiputin se! Ai niin, onks se? Onks tuolla ketään enää? Vissiin yksi on jossain. Ai niin se lähtää Mä etsiä. kun juoksin tänne, tuolla juoksin. Kaat näin peltiäinen takaa, siellä toi rengaspilo pystyssä, se on sen vieressä. Oikee puoli. Mä näen sen. Nää. Kivien takana! Tippunut! Joo! Tonne. Okei, peli on ohi.